Sähköautomiehet, ei puhuta pakoputkista. Tervetuloa sähköautomiesten pariin. Janne Setä kävi pitkällä yli 1000 kilometrin koeajolla Lapissa Kia EV6 AVD:llä eli nelivedolla. Ja aiemmin meillä jaksossa Tatti Otsassa mies ehti takavetoisen koeajon jälkeen manaamaan jo koko auton ja peruuttamaan tilauksensa. Mutta mennäänpä vähän kuuntelemaan, mitä Janne tuumasi autosta. Tämä seuraava pätkä on tallennettu autossa ja haastattelijana toimi Kian omistaja Mika Törmänen, johon tutustuittekin jo jaksossa Dieselmies. Olkaa hyvät. Aha, hämäsin. Nyt lähtee. Tervetuloa tänne välille Tornio Kemi taidetaan olla tällä hetkellä ja istutaan EV6:ssa. Janne on tuossa kuskin paikalla, ajaa autoa, minkä jo kertaalleen hylännyt ja tyrmännyt, aika voimakkain sanoin jopa haukkunut koeajon perusteella, mutta Janne, miltä nyt tuntuu? Jos tätä nyt lähtee vähän palastelemaan tätä EV6:sta näin ratin takaa, niin on isolla tiellä oiva auto, eli tämä on pitkä akseliväli ansiosta niin varsin rauhallinen liikkeissään ja ohjaus on myöskin omaan mieleen niin sähköautoksi aivan asiallinen. Eli esimerkiksi kaistavaihdot liukkailla, tällaiset jutut, niin on aika turvallinen fiilis tämän ratissa, että ei tee mitään yllättävää pöliä. Sitten jos polkee, niin vähän tarjoaa perään sivulle ja on semmoinen sopiva yliohjaava. Voi vähän niin leikitelläkin halutessaan. Ja että se voi leikitellä tosi paljonkin halutessaan, koska tuo luistoista ja ajovakautuksen saa pois, niin tällä pystyy tekemään minkälaisia piruetteja nyt osaa kukin tehdä, tai kuinka arimataasin kädet on sitten. Ymmärsinkö oikein nyt tästä siis ehkä tarjoaa sitä perää, mitä sinä et saanut oikein edes kiihtymään tätä silloin koeajolla? Joo, eli silloin koeajossa oli se takavetoinen auto ja tie oli silloin sulaa ja siinä oli ongelma sen luistoneston softan kanssa, eli se alkoi rajoittaa niitä auton tehoja siinä sulallakin tiellä ja nyt sen kanssa tai tämän nelivedon kanssa tässä ajettu, niin ei ollut minkäänlaista ongelmaa luistoneston kanssa, eli se toimii just niin kuin autossa pitääkin toimia. Eli se antaa just ihan vähän pyörähtää, kunnes se ottaa aika hellästikin minusta kiinni. Eli sen suhteen on Koreassa tehty aika hyvää työtä tuon päivityksen osalta. Muuten näin matkaajasta voisi sanoa, että istuma-asenno saa ihan okoksi. Pikkusen on semmoinen puolivälin ratkaisu niin sedanin ja SUV:n väliltä tämä istumakorkeus tässä. Ja sitten penkille toivoisi, että tämä istuinosa olisi vähän pidempi, että reisituki ei ole ehkä maailman paras, mutta muuten penkki on ollut kyllä mukava ja ei ole selkä puutunut missään vaiheessa. Rengasmelua ei näillä Kontin Viking Contact 7-koilla ole kauheasti ollut. Vähän semmoista kumeeta jurnutusta kuuluu, mutta maltillisempi rengasmelu kuin vaikka Teslassa, mutta sitten taas enemmän on minusta melua kuin vaikka noissa MBB-autoissa, eli vähän siltä väliltä. Väittäisin jopa, että Mustang Mach-E:kin on vähän hiljaisempi auto kuin tämä, mutta ei tätä nyt meluusaksi voi haukkua. Muuten, jos nyt laatufiiliksestä sanoo, niin se on minusta näissä korealaisissa kohillaan ehkä jopa Ioniqissa hiukan verran parempi kuin tässä EV6:ssa mun makuun, mutta ne on makuasioita, mutta ei tässä nyt semmoista, mikä niin laatufiiliksen puolesta tökkisi muu kuin tämä ratin keski on vähän ladamainen, mutta muuten auto on, tämä on tämmöinen solidin oloinen tämäkin kaiken kaikkiaan. No miten tämä infotainment kautta niin käyttöliittymä siinä ja sitten kaikki nämä napit, mitä sun edessä näkyy, niin joko niihin on päässyt sisälle? Aika hyvin näihin ratin nappeihin päässyt sisälle, että miten niillä ohjaa mittaristonäyttöä tuossa edessä, vakkaria, ajoavustimia, tämän tällaisia, eli se on ihan ok. Samoin viikset on normaalit, asialliset, niissä ei ole mitään. Mun mielestä tuo infotainment ja kaiken kaikkiaan tuo softapuoli on tässä se auton huono puoli, eli
keskeinen puute matka-ajossa on se akun esilämmityksen puuttuminen, mistä johtuu se, että auto ei pääse niille hyville lataustehoille, mitä tämä akku teknisesti mahdollistaa, vaan kun se akku on kylmä, niin lataustehot jää vaatimattomaksi, mutta tällä kannattaa omaksua erilainen ajorytmi kuin vaikka Teslalla tai Volkkarilla, millä yleensä kannattaa lähteä joku 50-60% kohdalla vekeen, niin tällä kannattaa ladata aina sinne 80 asti, koska se latausteho vaan kasvaa sinne mennessä. Muuten tuo infotainment on, sanoisin sanalla, luotaan työntävä. Eli mä en oikein haluaisi koskea siihen, ja minusta se on edelleenkin sekaava. Tuo navigaattori on huono, se on oikeasti vaan huono, siitä ei pääse mihinkään. Se ei ennusta paljonko sulla on akkua perillä. Se löytää latureita varsin huonosti. Se löytää kaikenlaisia kohteita varsin huonosti. Eli tuo navi on niin kuin tämän auton huono puoli. Kokonaisuudessaan sanoisi tuo infotainment-paketti. Sinänsä mittaristossa on kyllä kaikki tarpeellinen informaatio, että siihen mä en kaipaa mitään. Tässä yksilössä ei ole hoodia, mutta olen ajanut hoodillista yksilöä ja pärjää ilmankin, mutta jos hoodista tykkää, niin senhän sitten rahalla myöskin saa. Elikkä se on ihan hyvä. Muuten edelleen tökkii ne muutamat asiat. Liittyy taas tuon softapuoleen. Osittain tässä on virtanappi, mitä pitää painaa. Joissakin toisessa autossa riittää, että painaa jarrua ja sitten laittaa kulkusuunnan. Sitten tämä ei muista mitään, eli jos on kaksi eri kuskia sillä samalla autolla, niin tämä ei muista mitään asentoja ja asetuksia, vaan kaikki pitää vähän niin kuin asettaa uudelleen. Ja vaikka olisi vain yksi kuski, niin joka kerta pitää asettaa uudelleen ajomoodi. Eli tässä on neljä ajomoodia, Eco, Normal, Sport ja Snow. Niin tämä ei jätä sitä siihen, mihin viimeksi lopetit. Esimerkiksi itse olen ajellut Sportilla aika paljon, nyt on Snow-moodi muuten päällä, halusin kokeilla. Ja toinen on sitten tuo regeneroinnin asento, että kun tykkää itse tuosta i-pedaalista eli yhden polkimen ajosta, niin tämä ei muista sitä, vaan se menee aina tuohon level 3 asentoon ja pitää ratin läpyskästä kerran napauttaa, että se menee sinne i-pedaaliin. Niin tämmöisiä pikkujuttuja toivoisi, mikä on Teslassa kunnossa, että kun hyppäät siihen autoon, niin se on samassa asennossa kuin mihin sä jätit sen viimeksi. Ajomoodista sen verran täytyy sanoa, korjata tuo, että mun mielestä se menee niin, että siihen sport-moodiin eikä siihen snow-moodiin, sinne se jää, mutta jos olet ajanut eco-moodilla, niin siihen se jättää sen, tai jos olet ajanut normaalilla, niin siihen se jättää, mutta jos olet sportilla ajanut, niin tiputtaa sitten siihen normaaliin, kun käy seuraavan kerran käynnistät. Ja Janni, kun ajaa aina sulla sport-moodilla, niin joka kerta se joutuu muuttamaan se niin drive-moodi. Mutta ajomoodista sen verran, että ne on oikeasti aidosti erilaisia. Eli kaasuvaste on ihan erilainen noissa moodeissa. Ja mun mielestä se on hyvä juttu, että jos tykkää autosta, mikä reagoi hitaasti ja haluaa simuloida tuosta polttomoottoriautoilua, niin ei muuta kuin ekomoodi päälle vaan, niin on laiska polskee liikkumaan kyllä. Mutta sitten kun laitat sporttimoodin, niin on voimaa kyllä riittävästi ja reagoi todella herkästi tämä voimalinja kaikissa muissa tilanteissa, paitsi kun lähdet paikaltaan. Silloin kun laittaa lapun lattia, niin on semmoinen puolen sekunnin vähän reilu viive ennen kuin auto nytkähtää liikkeelle. Se on ärsyttävä ominaisuus, enkä mä tajua miksi tässä sellainen on. Mutta näin se joka tapauksessa on. Mutta sitten jos vaikka 20 vauhdista laittaa lapun lattia, niin saman tien auto syöksähtää eteenpäin. Ja tosiaan sitä tehoa on se 325 kaakkia muistaakseni noin tässä vehkeissä, mitä sitten on kilowattina jo 200 vähän päälle. Niin aivan riittävästi sanoisin, että on teho valtaosaan tarpeesta. Ja jos ei ole riittävästi, niin sittenhän tästä se GT-palli, niin siinä pitäisi potku riittää. Mutta tämmöiseen niin kuin normaali ihmisen perheajoon, niin on oikein riittävästi, että jos nyt simuloisi tuollaista rekan ohittamista ja lähdet 80 vauhdista rekan perästä, niin 4-5 suurin piirtein on siinä rekan nupin kohdalla vauhtia, jos joku tämmöisen tekisi Saksassa, missä saa ajaa niin lujaa, niin itse en tietenkään näin ole voinut Suomessa toimia. Ei luonnollistikaan. Ja yksi asia on siis ainakin korjattu, eli se luistoisto-ongelma. Toinen, mitä on ollut paljon tuolla netin palstoilla puhetta, niin
kansainvälisillä palstoilla ja ilmeisesti osa Suomessakin, niin se, että lämmityslaite ei ole toiminut toivollut alavalla. Mites nyt te, onko pelittänyt? Tällä retkellä on ollut pakkasta 17 astetta enimmillään ja tämä on ollut lämmin auto koko ajan. Kuitenkin, siis mä sanoin, että tämä on lämpimpi auto mun mielestä kuin oma Tesla esimerkiksi. Lämmityslaitteessa on joku outous sen puolesta, että aina välissä se tuntuu pikkusen kuitenkin aaltoilevan, että välissä jalat paistuu ja tuulilasi huurtuu ja sitten taas se alkaa puhaltaa sinne lasille ja se aukeaa. Ja ei ehkä sen puolesta ole kaikkein tasaisin, mutta kyllä täällä nyt lämpöä riittää, että en mä sitä huonona pidä. Ainoana huonona pidän sen, että kun se lämpö otetaan tuolta akusta, niin akku on aina kylmä, kun sä meet laturille, että se hidastaa tätä matkatekoa Suomen olosuhteissa kaikkina muina aikoina, paitsi kesäkuukausi. Joo, no mites kulutus? No, kulutuksesta voi sanoa, että on kyllä kuskilla iso vaikutus ja monesti isompi kuin autolla. Et me ollaan tässä nyt ajettu tätä Kiaa niin kuin useamman miehen voimiin. Ja kulutus oli mulla Oulusta Siikalat vaan 26 kilowattituntia 100 kilsalle. Ja sitten kun tuo Tuomas ajoi Siikalatvalta Ouluun, niin hänellä oli 22, eli siinä oli niin kuin 4 kilowattituntia eroa kahden kuskin välillä. Tämä on tämmöistä SUV-luokkaa, vaikka tämä on 10 senttiä matalampi kuin nuo tuommoiset, vaikka ID4, se on 10 senttiä korkeampi auto, niin siitä huolimatta täytyy sanoa, että tässä on ihan samanlainen kulutus kuin siinä Volkkarissa. Joo. Nyt tässä päästiin pimeeseen ajamaan ja kun katuvalot loppui ja Anttia kiinnostaa varmasti ne valot. Antti on aina sairaan kiinnostunut kaikista valoista. Niin on, ja juuri nyt tällä ei näe kyllä hevonen tällä autolla. Ja otammekin tuosta seuraavasta liittymästä sivuja ja käydään katsomaan, onko tässä valot ihan jäässä, kun tuossa tuli alijäähtynyttä tavaraa taivaalta. Että voiko nämä valot olla näin huonot, niin tähän palataan ihan hetken kuluttua. Matka jatkuu. Mitä sillä edessä näkyy? No olihan ne valot oli ihan jäässä ja ei ihme, ettei nähnyt yhtään mitään, mutta nyt kun se jää on puhdistettu, niin on nämä sanalla sanoen mun mielestä aika huonot nämä valot. Väittäisin, että valoteho on jopa vähemmän kuin siinä mun 20-mallin Model 3:ssa, että tämä on kyllä heikko suoritus, että en ole niitä Ioniq 5 valoja, mitä on paljon parjattu, niin en ole kokeillut pimeällä, mutta jos ne on tästä huonommat, niin silloin sillä autolla ei enää kyllä yhtään mitään. Että lisää valoja kaipaa ehdottomasti, jos ajaa paljon pitkää pätkää pimeällä. Joo, ja nythän on siis se perusvaloilla oleva EV6 meidän alla. Eli sitten olemassa se, missä ne jonkinlaiset dynaamiset tai matriisivalot, millä nimellä ne Kialla menikään, mutta niistä nyt ei ole kokemusta. Mutta nämä on, mä oon samaa mieltä, että nämä on itse olen kutsunut tätä naurettaviksi. Joo, tämä on heikko suoritus kyllä Kialta näiden valojen suhteen. Valitettavaa, mutta näin se vaan nyt on. Kaukovaloautomatiikasta en tuskalla kauheasti sanoa muuta kuin, että ollaan todettu, että aika myöhään se vaihtaa takaisin pitkät päälle ohituksen jälkeen. Sentään tämä tunnistaa katuvalot, mitä tuo oma auto niin ei tunnista. Ja se ei osaa vaihtaa niiden vuoksi lyhyille valoille, mutta tämä sentään sen tempun taitaa. Mutta se mikä on kiva, niin tässä sadetunnistus toimii paremmin kuin omassa. Että on näissä nyt hyviäkin puolia, en mä sitä sano. Mut kaiken kaikkiaan, jos jotenkin kokonaisuutena tätä miettisi, niin tässä on niitä ärsytyksen juttuja, koska voisi olla tavallaan paremminkin moni asia. Tässä on esimerkiksi paljon erilaisia pimputusääniä, mitkä saa raivostumaan. Varsinkin tuo peruuttamisen piipitys, joka on vähän niin kuin kuorma-autossa. Ja sitten tosiaan nämä, mitä kerroin, että on näitä kaikenlaisia painalluksia, mitä pitää tehdä, että pääsee liikkeelle tällä vehkeellä. Mutta mä oon paljon positiivisempi tästä autosta nyt tämän päivän matkaamisen jälkeen, kuin mä olin sen takavetosen jälkeen, tai sen koeajon jälkeen, missä latisti kovasti se luistoesto-homma. Ja sitten tuo latausjuttu, niin se olisi vaan semmoinen, että sitten pitäisi tottua siihen, että se on aina vähän pitempi se latauspaussi. Että tämä voi olla kesällä nopeampi auto kuin mun oma tekemään matkaa, mutta
talvella tämä on kyllä hitaampi ja se on ainakin toistaiseksi vaan kiistämätön fakti. Eniten ainakin itse järjestää siinä se ajatuksen, että silloin sitä reservissä olisi kapasiteettia vastaanottaa sähköä vähän eri tavalla, mutta sitten kun se kylmä akku on, niin se ei ota sitä ja sillä selvä. On tehty todella hyvä akusto, jonka lämmitys ja jäähdytys ei ole sen tasolla kaiken kaikkiaan. Se on niin kuin ikävä puoli. Ja muuten niin kuin tältä kabiinin osalta kuskin näkökulmasta, niin jälleen hyvä auto, missä niin kuin auton perusominaisuudet kunnossa, niin sitten ne on näitä pieniä tämmöisiä niin kuin softalla korjattavia juttuja. Tai en nyt tiedä, onko edes korjattavissa. Kyllä tämä koko infotainment-systeemihän pitäisi rakentaa ihan alusta alkaen uusiksi. Että se on vanhaa sukupolvea, sehän on sama kuin Konassa ja Mirossa, niin se on niin kuin menneisyyden jäänne tässä. Et voisivat tehneet koko auto kerralla uusiksi. Joo, tohon kyllä voi yhtyä ihan täysin, että olisivat rakentaneet kaiken uusiksi. Muistelisitte sitä sun Ioniq 5 koeajoa. Yksi asia sulla silloin ainakin järjestetty, niin oven kahvat siinä. Tässähän on saman tyyliset, mutta nyt on ne automaattiset. Jotain kommentoikin tuossa. Joo, sanoin silloin Ioniqin koeajolla, että jos ostat tämmöisen Ioniqin tai sitten EV6, niin ota lisävarusteeksi ne automaattisesti esiin ponnahtavat kahvat. Ja ilman niitä ne kahvat on yhtä huonot kuin kolmosteslassa, jos ei jopa huonommat. Mutta nyt kun tässä yksilössä on ne esiin ponnahtavat kahvat, niin ne on selvästi paremmat. Ei niin hyvät kuin vaikka ID4 kahvat on, tai ID3 kahvat. Mutta näiden kanssa voi elää. Eli ehdottomasti esiin ponnahtavat kahvat, niin tämän kanssa voi elää ja oven saa mukavasti auki. Ja on muuten kiva, kun on karmilliset ovet näin talvisin nimimerkillä karmittomien ovien omistaja, niin on sekin puoli kyllä kunnossa. Ei suhisi tuolta overaasta ihan samaan malliin. No mites taksikäytössä meni? Siis tuit tuolla kuitenkin useamman 100 kilometriä tuolla takapenkillä. Mun mielestä tilat on riittävät taksikäyttöön tuonne taakse. Et siellä on aika hyvin sitä jalkatilaa olla. Ja nahkapenkit tai mitähän vegaanin porkkana nahkaa tämä nyt onkaan sitten, mistä nämä on tehty, niin soveltuu mun mielestä taksikäyttöön aivan oivasti nimenomaan tässä perusmallissa, ei siinä GT-lainissa. Niitä penkkejä ei kannata taksikäyttöön ottaa. Eli tilan puolesta ok, aina mikä vähän arveluttaa, että osaako asiakas sitten avata ovet, koska nehän on ne kahvat silloin sitä ovea vasten kiinni, kun kuski istuu autossa, että se on semmoinen miinuspuoli, mutta kaipa ne saa ihmiset ovet auki tästäkin autosta. Et menee kyllä taksikäyttöön. Se täytyy sanoa, että tuo peräkonttihan ei ole kyllä järin iso tähän hinta- ja kokoluokkaan, että jos iso peräkontti on tärkeää, niin unohda molemmat korealaiset ja myöskin Mac E ja kato sitten auto, niin sieltä Enyaq Q4 ID4 Model Y-akselilta, että niissä on niin kunnon peräkontit. Tässä on semmoinen, mikä riittäisi mulle aivan hyvin. En tarvitsisi näinkään paljon peräkonttia, mutta taksikäytössä ja ison perheen kanssa niin joutuu kyllä Tetristä vähän pelailemaan. No, ja suksiluukkukin löytyy. No suksiluukku on olemassa, mutta perin vaatimaton koolta, että saa siitä nyt yhden parin suksia lävitse, mutta ei missään nimessä esimerkiksi lumilautaa. Eli aika pieni on luukku, että ei ole tehty laskettelua vaan hiihtäjille. No joo, murtomaan hiihtäjät saa kyllä siitä suksipari ja sauvat lävitse, mutta ei paljon enää muuta. Mutta onpa semmoinen luukku sentään olemassa. Kyllä, jos Ikeasta käy jonkun pidemmän tavarausta, niin ehkä sen siitä saa työnnettyä jo kape läpi. Hyvällä tuurilla. Joo, näin on. Sinänsä pituutta autolla muuten riittää, että jos kaataa penkit, niin kyllä sinne aika hyvän kappaleen saa tuonne taakse mahtumaan. Mutta se on just tuo perä lähtee 15 laskeutumaan, niin se vähentää selvästi sitä tilaa käytettävyyttä semmoisiin pystyperäisempiin autoihin verrattuna. Joo, ja aika äkkiä täytyy ottaa sitten se näkösuoja, niin se sitten jättää varastoon, jos haluaa tavaraa kuljettaa enemmän. Niin, se hattu hylly, niin. Menettävä juttu, joo, kyllä, se on juuri näin. Että paljon hyviä asioita, paljon parannettavia asioita. Ehdottomasti ei kannata yleen katsoa, että on korealainen auto. Varsinkin laatufiilisosiossa, niin tämä hakkaa monen saksalaisenkin auton.
Ja takuukinhan näissä on aika hyvää. Joo. Mitähän se on? Sinähän se tiedät varmaan. Tietäisin, jos muistaisin, mutta kilometreissä oli 160 000, se on mulle se olennainen. Joo. Eli auton yleistaku ja akkutaku taisi olla molemmat samanpituisia ja vuosia. Niin olisiko 7 vuotta jopa? 5 tai 7, joku tämmöinen. Väittä siitä, että 5, mutta joo. Mulla tulisi kilsat täyteen niin 3,5, niin mulle kilometrit olennaisempia. Ja sitten taas yksi juttu, mikä voi vaikuttaa, eli jos ajaa paljon, niin tässä on olemassa sellainen juttu kuin huoltoväli, mitä Tesla-mies ei tunne tätä käsitettä, mutta tässä sellainen on, ja se on 30 000 kilometriä. Ja mun mielestä se on aika vähän, jos ajaa paljon, vaikka mä ajan 50 vuoteen, niin 2 vuodessa mä joutuisin käyttämään tämän pajalla 3 kertaa, kun taas vaikka ID4, niin se menisi 2 vuoden jälkeen ensimmäisen kerran. Ja sitten on kiistämätön tosiasia, että tällä autolla ei ole, eikä todennäköisesti tule olemaan verkon yli OTA-päivityksiä, mitkä vois vaikuttaa kaikkeen tässä autossa. Samalla lailla kuin Teslalla on, että voi vaikka tulla tehoa lisää tai infotainment voi muuttua täysin tai mitä tahansa tuollaista, niin tässä se on rajallisempaa se päivitettävyys. Ja se kyllä kannattaa pitää mielessä, koska moni sanoo, että sähköautot on keskeneräisiä ja pitää ehkä alkaa sisäistää sitä, että nämä on jossain määrin kuitenkin tietokoneita renkailla. Ja tietokone ei ole koskaan valmis, vaan se kehittyy sen elinkaarensa aikana ja muuttuu paremmaksi. Ja se, että muuttuuko se paremmaksi käymällä pajalla ja maksamalla siitä päivityksestä jotakin, tai muuttuuko se paremmaksi kotipihassa, niin mulle ainakin sillä on myös merkitystä. Onko se ratkaiseva juttu, se onkin toinen asia. Mutta ärsyttäisi semmoinen ajatus jo, että mä näkisin netistä, että hei, tähän autoon on tullut päivitys. Ja sitten mun pitäisi mennä joku paikallisen reiskan luo kysymään, että no ootteko te saanut sen uuden pätsin? Ja sitten sanoo, että ai minkä päivityksen? Ei me tiedä, kun mutterin kiristämistä jotakin. Niin se. Ja sitten sieltä löytyy se yksi nörtti, joka osaa sen auton päivittää. Ja siitä pitää maksaa jotakin, niin se ajatus niin kuin etoo minua. Joo, toivottavasti ne ei tule olemaan ne päivitykset niin maksullisia. Se on niin kuin toiveissa, mutta mulla on epäilys kyllä, että ne tulee. Ainakin mitä Briteistä kuuluu, niin siellä niin kuin käynti on maksanut, vaikka sinne on jotain päivityksiä laittanut. Nythän tuli tämä navigaattoriin tuli päivitys. Taisi olla eilen vai toissapäivänä, joka mahdollistaa tulevaisuudessa tuon OTAN. Eli se pitää sillä ihanalla USB-tikulla 56 gigatavua niin siirtää tietokoneelta niin tähän autoon. Ja se päivitys kun on ajettu, niin sen jälkeen niitä muistitikkurumpaa ei pitäisi tuon infotainmentin joidenkin osien, ainakin sen navigaattorin osalta, niin ilmeisestikään tehdä. Mutta aika näyttää sitten, mitä se tarkoittaa. Joo, sitten sellainen yksi puoli, jos miettii ulkomaan matkailua, mitä, tai vaikka kotimaankin matkailua, mitä on hyvä ottaa huomioon, niin nykyään Kialta saa Kia Charge-latauskortin, eli tuommoisen luottokorttimuotoisen RFID:n, ja ollaan sitä tälläkin retkellä käytetty, ja se on Suomessa tällä hetkellä varsin edullinen Recharge tolopasta HPC:stä 29 senttiä minuutti, mikä on reilusti halvempi kuin vaikka Fortumin lätkällä käyttäen. Ja se oli myöskin yhtä edullinen tuolla Euroopassa tsekattiin, niin Saksassa se oli 29 senttiä kilowattitunti, mikä on Saksan hinnaksi todella edullinen. Eli sen puolesta pystyy niin kuin helposti lähteä reissuun tällä Eurooppaan, tai eilen vaikka niitä ioniteja pitkin. No toinen tarina on sitten se, että tuo navigaattori, koska se on tuommoinen mitä se on, niin tuossa todennäköisesti ei saa suodatettua latureita pois sen mukaan, että onko ne käytettävissä sillä Kia Charge-kortilla vaiko eikö? Siellä pystyy, siellä on eri palveluntarjoajia, jotka pystyy suodattamaan pois. Eli okay. Pystyy AC, DC ja tämä HPC-laturit valitsemaan. Ja sen jälkeen siellä on erilaisia valintoja, että mitä tuota palveluntarjoajia haluaa näyttää. No se on positiivista, koska sitten voi katsoa muutamia semmoisia isoja Ionitin lisäksi, vaikka joku Allego tai ENBW Saksasta, ja sitten mennä niiden mukaan, tai Fastnet tuolla Saksa, Belgia, Ranska, Hollanti alueella, niin ottaa sitten niitä ja käyttää niitä, että sillä se systeemi kyllä toimii. Et se on hyvä puoli tässä, eli
Kia mahdollistaa sen kuitenkin sen retkireissaamisen myös Suomen ulkopuolella. Tämmöisiä ajatuksia tästä nyt syntyy, että pikkusen ehkä semmoinen auto, että kannattaa ajaa vähän pitempi koeajo, niin tähän pääsee paremmin sisälle, sanoisin, kuin pelkällä lyhyellä koeajolla. Että tämmöinen kutina mulla tästä on, että tämä tuntuu paremmalta, mitä enemmän tällä ajaa. No niin, eli ei täystyrmäystä tullut, varovainen kyllä, Jannen omassa mielipiteessä, mutta semmoinen tämä kokeilemisen arvoinen ja positiivinen kokemus kuitenkin autona. Joo, ehdottomasti on paljon parempi fiilis nyt tästä kuin sen takavetoisen koeajon jälkeen. Ja ei ole surkea auto, eli kilpailee ihan siellä näiden muidenkin ihan vastaavien kilpailijoiden kanssa. Ja siinä luokassa, missä tämäkin on, missä on just nämä edellä mainitut citymaasturit, jos tätä termiä haluaa käyttää, tai crossoverit, niin on ihan kilpailukykyinen kampe tämä EV6. Ei häpeile siinä joukossa, voittaa joitakin autoja jossakin, häviää joillekin autoille jossakin. Ja sitten se on jokaisen omista preferensseistä kiinni vaan, että minkä sitten niistä valitsee, jos on siinä 50-60 tonnin hintaluokassa autoa etsimässä. Joo. No niin, me jatketaan matkaa kohti Oulua ja katsotaan, että mihin Kia meidät vielä tänä iltana kautta yönä sitten vie. Näin on, mutta kyllä tässä nyt tänään ainakin 800 kilsaa tulee ajettua ja oikein mukava mennä. No niin, siinä tuli kattavasti tarinaa EV6:sta. Hienoa duunia Janne ja Mika. Mutta nyt mä haluaisin tietää, Janne, sun top 3 hyvät ja huonot puolet tästä EV6 AVD-mallista. Annappa palaa. No hyvät puolet, näitä saattaa tulla ehkä 4, sori siitä. Selvä. Erittäin suuntavakaa ajettava, oli erittäin hyvä ominaisuus tässä autossa. Kaistavaihdot varsinkin lumipöppärössä, niin ei aiheuta minkäänlaista jännitettä, eikä auto olla vatkaamaan, vaan todella suuntavakaasti menee. Loistava, eli siis miellyttävä matka-auto. Sen puolesta kyllä. Joo. Kustomoitavissa omiin mieltymyksiin. Eli se on aivan eri auto ekomoodissa kuin sportmoodissa ilman luistoestoa ja ajovakautusta. Eli miten ikinä tykkäätkään autoa ajaa, niin luulen, että säätövalikoimaa riittää tässä. Mä luulen, että toi on semmoinen ominaisuus, mikä nimenomaan sinua miellyttää. Kyllä. Matkustamossa on oikein hyvät tilat. Se oli iso plussa. Mun mielestä ehkä kivoin paikka, niin kuin ollaan apukuski jakkara, siinä on jotenkin todella hyvin tilaa siinä kohtaa. Onko siinä muuten ne jalkatuet siinä EV6 etupenkeillä? En pannut kyllä merkille, että oliko tässä. Tämä oli se perusvarusteltu plus comfort pack, mutta en kyllä sano mitään nyt, oliko tässä ja onko missään EV6 niitä. Joo. En ole itse asiassa pannut merkille, koska se ei ole vaan kiinnostanut minua. Ja tämä oli nimenomaan nyt isolla akulla, eikö niin? Tämä oli isoakkuinen, kyllä. 7-7. Joo. Ja sitten neljäntenä, niin kyllä se voimalinja kaiken kaikkiaan toimii hyvin, pois lukien se viive paikaltaan lähtiessä. Mutta muuten, miten se reagoi, miten se regeneroi, sitäkin voi säätää ihan millaiseksi haluaa. Jotkut tykkää koustailla, jotkut tykkää voimakkaasta regenistä, jotkut tykkää yhden polkimen ajosta. Tässä on kaikkea, miten ikinä haluat sen auton laittaa. Muistaako sen ne asetukset seuraavan kerran, kun lähdet ajamaan? No, tämä onkin top 3 huoneenpuolien ensimmäinen kohta. Se ei muista mitään. No niin. Eli se unohtaa kaiken, mitä olet asettanut, ja seuraavalla kerralla, kun lähdet ajamaan, niin kaikki pitää asettaa uusiksi. No, niinhän sä sanoit tuossa äsken, mutta pakko se oli vielä varmistaa. Joo, ja erityisen turhauttavaa on tietysti, jos sillä autolla ajaa 2 ihmistä, koska sitten pitää penkiä, ratin ja peilien säädötkin laittaa uusiksi. Totta kai. Ja tämähän eroaa nyt tuosta omasta Amerikan keksinnöstä, koska se tallentaa kaiken. Ja se on semmoinen, mistä mä Teslassa tykkäsin todella paljon. Juuri näin. No sitten toinen asia huonoista puolista, niin se infotainment ja navigaattori on aivan surkea mun mielestä. Että siitä ei voi oikeastaan muuta sanoakaan. Ja sitten kolmas huono puoli on, että ajovalot on aivan hengittömät tässä perusmallissa. En ole päässyt kokeilemaan vielä niitä
parempia ajovaloja, mutta nämä oli todella huonot. Se on ikävä kuulla. Odotettavissa oli ja on vähän kuullutkin tämmöistä tarinaa, mutta nyt kun vahvistat tämän, niin se kyllä tappaa mun oman mielenkiinnon auto, jos ajovalot on huonot. Olen ehkä joskus saattanut asiasta aiemminkin mainita. Joo, näin on. Huomaa kuitenkin, en maininnut tällä listalla esilämmityksen puutetta, koska kuitenkin kun katsottiin sitten jälkikäteen, niin jos vaan malttaa olla sillä laturilla riittävän pitkään, niin kyllä sillä talvikelilläkin voi päästä tuommoisiin 100 kW keskitehoihin, mikä on aivan hyvä. No miten kun te lähditte ajelemaan ja menitte ensimmäisen kerran HPC:lle, niin minkälaista tehoa sieltä sai heti kärkeä? Sieltä sai, me mentiin, itse asiassa kun äijät tuli hakemaan mua tästä Jyväskylästä, niin mentiin tuohon Palokan Prismalle ABC-lataukseen, ja niistähän ei saa tuolla autolla kuin 100 kW maksimissaan kempovereista, mutta silloin alkuun vaan 70. Ja se oli aika tyypillinen aloitusteho, se 70 kW. Ja me seurattiin niitä lämpöjä siinä paluumatkalla muuten. Eli mitä tuo tekee tuo Kia, niin akun lämpötilat nousee 20 ja 30 asteen välille siinä latauksen aikana. Joo. Ja aika pian kun lähdet ajamaan, niin se imasee sen akun kylmäksi. Eli se ottaa sen lämmön sieltä siihen lämpöpumppuun ja siirtää sinne kabiiniin. Ja se akun lämpötila tippuu 100 kilometrin matkalla jo reilusti alle 10 asteeseen. Ja huomattiin, että se winter mode päällä, niin se lämmön putoaminen pysähtyi 6 asteeseen. Ja sitä se sitten ylläpiti. Eli aina tuli tavallaan 6 asteisena siihen laturille. Ja sitten kestää aikansa ennen kuin se lämpiää taas 20 asteiseksi ja alkaa ottaa tehoa vastaan. Joo, no toivottavasti se softalla jossain vaiheessa sitten korjaantuu. Mutta teillä oli siellä tien päällä melkoinen tilanne. Sä voisit oikeastaan kertoa vähän, että mitä siellä oikein tapahtui? Matkustettiin Oulusta, missä oltiin yötä, niin Kajaaniin ja ajettiin pikkuteitä Oulujärven länsipuolta alaspäin siitä Vaalasta. Ja siinä matkalla halusin testata, että miten tämä käyttäytyy hätäjarrutuksessa, ja se oli ihan hyvä testi tehdä. Se muuten käyttäytyy hyvin, menee nätisti suoraan ja ABS ruksuttaa ja polin hakkaa jalkapohjaa vasten, niin kuin pitääkin mun mielestä auton tehdä. No sitten ei mennytkö parikymmentä kilsaa, niin tätä tuli koeponnistettua uudemman kerran, kun vastaan tulevasta kevytkuorma-autosta irtos pari pyörät, jotka sitten irtos toisistaan, ja ne lähti tulemaan kohti sitä 90 vauhtia meikäläisen kaistalla. Siis sulla oli vauhtia paljon siinä vaiheessa? Mulla oli jo 85 vakkari päällä. No niin, sehän kuulostaa jännittävältä. No oli se vähän jännittävää, kun kaksi rengasta tulee erilaisilla kulmilla sua kohti, eli niillä oli eri lentorata, jos näin voisi sanoa siinä. Ja ei ne siis ilmassa ollut, kun ne vieristä tietä pitkin. Joo. Ja ensimmäisen mä sain väistettyä penkan puolelta, vastaantulijan kaistalle ei ollut asiaa, koska se kuorma-auto huilas napaa maata vasten nahkoineen siinä tulemaan. Uhuh. Ja sitten toinen meni niin kuin keulan edestä ohi, ja mä melkein sain senkin väistettyä, mutta se pirulainen rengas otti kimmarin penkasta ja tuli sitten siihen Kiian kylkeen, että pieniä vaurioita Mikan autoon sitten tuli, mutta tuossa kun katsellut vähän YouTubesta videota, että minkälaista höpöä tuommoinen vastapalloon tuleva kuorma-auton rengas saa henkilöautossa aikaan, niin päästiin aika vähälle. Mukavaa, että olet siinä. Kyllä, ja täytyy sanoa, että Kia EV6 Plus Continental Viking Contact 7, niin oli aika hyvä kombinaatio tuollaiseen pujotteluun jäisellä tiellä, joka ei kuitenkaan ollut mikään peilijäätä, että sitä oli siitä tiekarhulla rouhittu, niin siinä oli kuitenkin ihan kohtalaisesti pito. Hyvät renkaat, varsinkin talvella, niin on kyllä lifesaveri. Miten se olisi ollut sinun omalla autolla ja kitkarenkaalla liikenteessä, niin olisiko mennyt yhtä jouhevasti? En tiedä. Sitä ei ole tullut testattua. Saattaa olla, että yhtä nopeisiin väistöliikkeisiin ei olisi noilla mun renkailla enää pystynyt kyllä kuin niillä uusilla konteilla. Koko autolla oli siis ajettu vähän yli 1000 kilometriä. No pääasia, että äijät on kunnossa, pellit saa suoraksi korjaamolla. Mutta mulla on vielä yksi kysymys liittyen tähän EV6:een. Jaha. Nyt kun sä oot käynyt tämmöisellä pidemmällä koeajolla, niin mitä sille sun
tilaamalle autolle kuuluu, että onko sun mieli muuttunut? No autollehan kuuluu sellaista, että mä nyt soitin sinne Hämeenlinnan Deltaan, että jahas, mitä sille autolle kuuluu, että onko se myyty jollekin, että mun ei enää tarvitse murehtia koko asiasta. Ja kävi siis niin, että se automyyjä, jolta mä auton ostin ja jonka kanssa mä sovin siitä, että no he koittaa kaupitella sen jollekin muulle, niin hän oli lähtenyt sieltä Deltalta lätkimään. Ja nyt sitten kukaan ei ole tehnyt asialle yhtään mitään ja sieltä kaveri sanoi, että tietokone näyttää, että se olisi meillä pihassa, mutta ei se kyllä pihassa ole, mutta helmikuun 18. päivä olisi sitten auton luovutus. Jaa, no vaihtuuko auto? Sen tietää vasta helmikuun 18. päivä. No mutta sulla oli kilometrit siinä muistaakseni sovittu, että sulla on mittarissa 100 tonnia. Joo. Paljon sulla nyt on? Vähän yli 100 tonnia. Ei pahasti? Ei ole pahasti, ihan karvan verran yli. Okei, no nyt jäädään jännityksellä odottamaan sitä helmikuun 18. päivää, että mitä sanoo Janne ja ennen kaikkea mitä sanoo tietokone. Joo, näin on. Tähän on hyvä lopettaa tämä ensimmäinen osio ja kuunnellaan hieman kaupallisia tiedotteita, jonka jälkeen puhutaan täysin toisesta aiheesta. Antti Laturille.shop-verkkokaupasta terve! Meiltä latauslaitteet ja kaapelit, joita itse käyttäisimme. Koodilla sähköautomiehet saat tilauksellesi ilmaisen toimituksen ja samalla tuot sähköautomiehet podcastin tekemistä. Laturille.shop. Tesla-tarvikkeiden kotimainen verkkokauppa vempele.fi. Hei, miksi tunget kolikoita automaattiin? Etkö ole kuullut e-parking-sovelluksesta? Ai mikä? Sillä voit hoitaa lataukset ja lämmitykset niin kotona kuin kauppareissuilla ja maksaa myös pysäköinnistä. E-parking. Tämä appi sopii myös bensalenkkareille. Sitten puhutaan toimintamatka eli range-asiaa. Norjan autoliitto NAF testaa vuosittain sähköautojen toimintamatkoja kesällä ja talvella. Tämän tuoreen talvitestin tulokset olivat seuraavat alkaen parhaasta. Parhaaseen tulokseen ylsi Teslan Model 3 Long Range 521 kilometriä. Ja tällä VLTP taisi olla 602, joten tuo on aika kova suoritus. Mä olisin itse odottanut jotain 450. On kova suoritus. En löytänyt ainakaan itse, että missä kelissä ne on ajanut, etkä vissiin sinäkään. En löytänyt. Editoija lisähuomautus. Tiet olivat kuivat ja lämpötila 0 ja -10 asteen välissä. Mutta 60 tonnin autolta niin on kova suoritus olla kärjessä tässä. Tässä oli aika paljon kalliimpiakin autoja mukaan. Joo, ja tämä kakkoseksi tullut oli minulle hieman pettymys, nimittäin MBE EQS 580. Sillä päästiin vain 513 kilsaa ja tämän auton VLTP on 780. Aika karvas pettymys oli tämä. Todella. Että, ja tämä ei ole ainoa rangetesti, missä EQS on näyttänyt kuluttavan merkittävästi enemmän kuin mitä sen VLTP sanoo. Mutta mennään sitten seuraavaan. Kolmantena oli BMWn iX50, jolla huristeltiin 503 kilometriä. Ja tämä oli mulle positiivinen yllätys itselleni, koska tämän iX50 VLTP on 591 kilsaa. Ja sillä laitettiin nyt 503. Joo, tässähän iX50 on about samankokoinen akku tuossa kuin tuossa EQS:ssä. Ja EQS:ssä mainostettiin, että se on aerodynaaminen auto, jonka ilmanvastuskerroin on todella pieni. Niin sitten tuo iX, joka on kuitenkin tuollainen valtava kaappi autoksi, joo, niin huilaa samankokoisella akulla saman verran, niin se hämmentää minua. Todella hämmästyttävää. Sitten seuraavana oli Tesla Model Y Long Range, 451 kilsaa, ihan ok. Kyllä, paras tämmöinen crossover. Ja sitten mun oma, tai minu, ei se enää minun oma, mun edellinen auto, eli Volkswagen ID.3 Pro S, isoakkuinen ID.3, 435 kilsaa. Ja mä en olisi uskonut, että noin pitkää pätkää jätket pääsee sillä ajamaan, niin ne vaan rykäs sillä, 435 kilsaa. Ja kyllä, isoakkuinen ID.3 on oiva matka-auto pitkälle matkalle. On, selvästi parempi matka-auto.
rangen puolesta kuin tuo GTX tai ID4. Ja varsinkin ottaa huomioon sen hintaluokan, että se on kuitenkin alle 50 auto, niin toimintamatka on hyvin, latausteho on siedettävä. Kyllä. Niin se on ihan asiallinen matka-auto hintaluokassa. Itse asiassa oikein hyvä. On. Hintalaatuisuudet tuossa autossa on kyllä kohdillaan. Siitä ei voi moitteita antaa. No, mutta sen jälkeen tuli Kia EV6 takaveto, RVD-malli, 429 kilometriä. Ja heti perässä EV6 ABD, 428 kilsa. Eli käytännössä sama range noilla kahdella autolla. Ja sitten on NIO ES8, 425 kilometriä. Niin, josta täytyy sanoa, että siis paras kiinalainen tässä ja toimintamatkaisen puolesta tässä on, taitaa olla yksi muukin kiinalainen auto tulee perässä, niin ei häpeä kyllä eurooppalaisille autolle ollenkaan. Ei tippaakaan. Ja sitten oli Volkswagen ID4 RVD takaveto 414 kilometriä, Ioniq 5 RVD eli takaveto 408 kilometriä, BMWn i4 M50, 406 kilsaa. Skoda Enyaq IV80X, 402 kilometriä. Taycan 4 Cross Turismo, 402 kilometriä. Polestar 2 etuveto, 400 kilsaa. Tämän VLTP taisi olla 540 kilsaa long rangeina. Oletan, että kyse on tuosta long range-mallista. Ja ihan ok suoritus etuvetoiselta Polestarilta. Joo. Xpeng P7, 383 kilometriä. Audi Q4 e-tron 40 suoriutui 380 kilometrin matkan. Ja Ioniq 5 AVD 369 kilometriä. Tästä pitää ottaa kyllä kiinni tuosta Ioniq 5:sta, että se jäi aika kauas EV6 taakse. Mitäs siinä on eroa? 60 kilsaa. Niin 4 kilowattituntia eroa akussa, niin näyttää siltä, että Kian aerodynamiikka on selvästi parempi kuin Hyundai. Oliko niin, että Hyundai on 5 senttiä korkeampi kuin Kia? On ainakin 5, jos ei jopa 10. Joo, no se selittää jonkun verran. Sitten täällä on tämä toinen kiinalainen, PYD Tang, 356 kilometriä. Ja tämän ilmoitettu VLTP oli 528. Se ei suoriutunut yhtä kunniakkaasti kuin NIO tästä testistä. Sitten minun auto, eli Volkswagen ID4 GTX, 353 kilometriä. Miten sä koet, että tämä korreloi sun omien kokemusten kanssa? Aika lailla samoihin menee. Että tuossa sanotaan nollakelissä, niin maantiellä toi 350 on ihan realistinen ja kovemmin pakkasilla sitten 300. Aika iso ero tuohon Kia EV6 kuitenkin, 75 kilsa. On, niin se on kuitenkin aika lailla samankokoinen akku. Että kyllä tuo EV6 tuntuu hieman energiatehokkaampi kyllä olevan. Ja 50 kilsaa eroa myöskin Enyaqiin, joka oli nelivetoinen niin ikään. Oli kyllä yllätys, että miten Skoda kulkee noin paljon pidemmälle, kuitenkin perustekniikka samaa. Hämmentävä. Kyllä. Sitten Audi Q4 e-tron 50. 347 kilsaa. Tässä on toinen hämmentävä juttu. Et miten tämä e-tron 50 huilasi noin paljon vähemmän kuin e-tron 40? Nämä on erikoisia keissejä joskus. On. Tesla Model 3 SR, eli nykyään pelkkä Tesla Model 3, 346 kilometriä. Toi oli mulle positiivinen yllätys. Mulle taas pettymys. Mutta mä en ole nyt ihan varma, että millä akulla tämä oli, että onko tämä sillä uudella 60 kilowattitunnin akulla. Luulen, että ei ole. No jos Nalle-videoihin benchmarkkaa, niin tämä on varmaan sillä pienemmällä. Niin, Nallehan ei ole just karvan päälle 400 kilsaa sille. Joo. Mutta selvästi vähemmän kuin Polestar 2 etuvetoisella. Se oli 400 ja tämä oli 346. Joo, ja odotusarvo mulla oli se, että kyllä Polestar niin kuin jää selvästi jälkeen Teslalla. Ja Polestarista puheen ollen, se oli nelivetoisena seuraavana. Aivan, Polestar 2, neliveto 340 kilsaa. Ja tämä on todella heikko suoritus. Jos katsot, että saman hintaisella Model 3 long rangeilla ajettiin 520 kilsaa. Joo. Yhtä soittoa.
Ja sitten täällä Polestarilla, mikä on aivan verrokkiauto, niin mennään 340 kilsaa, niin tässä on kyllä huono suoritus. Ja tässä näkyy se, että Polestarissa on molemmat moottorit koko ajan tulilla niin sanotusti. Joo. Että se on yksi tekijä kyllä, mikä syö sitä tai lisää sitä kulutusta, ja ehkä ne moottoritkaan ei ole sitten kauhean energiatehokkaita. Sitten oli Cupra Borni, 339 kilsaa, ja tämä on ilmeisesti, eikö ne ole 5-8-akulla? Väittäisi, on kyllä. Joo, ja Volvo C40, 333 kilometriä. Taas vähän vaatimaton suoritus, mikä alleviivaa sitä, että tuo Volvo ja Polestarin voimalinja ei ole kyllä kauhean energiatehoksi. Eikä se aerodynamiikkakaan varmaan ihan parhaasta päästä. Mutta muuten tykkään autosta kyllä. Sitten Mercedesen EQP 350 4MATIC, eli neliveto, 315 kilsaa. Taas aika vaatimaton suoritus, täytyy sanoa. Minkäs kokoinen akku tuossa on? Se on, tämä pitää tarkistaa, ja Antti leikkaa sitten. Pistän paussin. Mercedes EQP 350 4MATIC, eli neliveto, 315 kilometriä. Paha pettymys on tämäkin. Kuinka se akku siinä on? Siinä on 80 kilowattitunnin akku. Ja jos Mersulla ajaa 315 kilsaa ja about samankokoisella Eniakilla ajaa 400 kilsaa, niin se on kyllä vaatimaton suoritus. On. BMW iX40. 309 kilometriä, Opel Mokka E, 263 kilsaa. Ja nyt tulee taas hämmentävä juttu, Peugeot E2008, joka on sama auto kuin tuo Mokka E, perustekniikaltaan. Sitten seuraavaksi hieman yllättävä tämmöinen erikoisuus taas, Peugeot E2008, 228 kilometriä. Jäi aika selvästi Mokka E:lle samalla tekniikalla. 35 kilometriä. Kyllä. Mielenkiintoista. No, Ryssellä Saimissa on täytynyt onnistua aerodynamiikka-insinöörillä vähän paremmin hommat. No ei kai sinne muukaan selityksenä voi olla. Kyllä. No mutta tämmöinen testi. Nämä oli hyvää tietoa sähköautoa harkitsevalle, että suurin pettymys oli tietysti tuo EQS 580, ja mitäköhän mä tuosta vielä nostaisin sitten, no EQP 350, se oli kanssa pettymys, ja tuo Peugeotin E2008 228 kilsa, niin se on kyllä tosi huono. Se on kyllä aika vaatimaton tämän päivän mittapulla, mutta mikä ei ole vaatimaton, niin Amerikan maalla ajettiin ensimmäinen puolueeton Lucid Airin range-testi, eli toimintamatkatesti. Testi tehtiin kesäolosuhteissa, joo, mutta lämpötila oli 10-15 astetta. Ja vakionopeudella 70 mailia tunnissa, eli 112 kilometriä tunnissa. Okay. Ja Lucid Air Dream Edition, ja siitä vielä range-versio, koska siitä on sekä vauhtiversio että range-versio, niin range-versiolla mentiin tasan 500 mailia, eli 804 kilometriä. Nyt on oikein. Mites Antti, onko tällaiselle rangelle käyttöä? No jos suomalaiselta kysyy, niin ei välttämättä riitä, mutta tämä on hyvä aloitus. Varmasti on kuluttajia, jotka haluaa mahdollisimman pitkän rangen, mutta se, että ihan joka jätkellä ehkä ei niin kuin lompsassa pito riitä tuohon, niin kuin ei minullakaan. Kelpaisi minulle, mutta joo, tarviiko sellaista oikeasti, niin mieluummin mä ottaisin sitten kohtuuhintaisemman auton pienemmällä akulla kunnon lataustehoilla. Ja niitä HPC, että kun tässä nousee, niin siinä saisi mun mielestä paremman vastineen rahalla. Mun mielestä on siis hienoa, että tämmöisiä autoja tehdään. Nyt oli muuten ensimmäinen Lucid tullut myyntiin, siitä pyydettiin 220 000 taalaa.
eli joku 50 tonnia enemmän kuin mitä hän omistaja oli itse maksanut siitä. Mutta jos me katsotaan tästä taaksepäin vähän elämää, niin 7 vuotta sitten, 2015, Tesla Model S 85 akulla maksoi joku 150 tonnia ainakin performansena. Kyllä. Ja sitten tavan tallaajan sähköautohan oli Nissan Leaf 30 akulla tai Bemari i3 samankokoisella akulla. Ja Nissan oli jotain 40 tonnia. Kyllä. Ja nyt me ollaan päästy siihen, että tavan tallaajan auto, voisi sanoa, että tuo on tänä päivänä 70-80 kilowattituntia. Joo. Niin 7 vuotta myöhemmin siis akkukapasiteetti on kasvanut niihin Tesla Model S:n mittoihin. Ja jos nyt tästä mennään 5 tai 7 vuotta eteenpäin, jos tavallisen ihmisen autossa on 120 kilowattituntia akkua, niin kuin tuossa Lucidissa on 118, siitä saa ulos, niin sehän on vaan positiivinen juttu, että se valuu alaspäin niin sanotusti se teknologia, mitä huippumalleihin ekana kehitetään. Ilman muuta, joo. Ja 7 vuoden aikana, 8 vuoden aikana akkujen hinnat on tullut alas valtavasti, niin kyllä mä odotan, että ne hinnat tulee alaspäin jatkossakin. Joo, ja sitten jos kesäkelillä ajaa 800 kilsaa, niin talvikelillähän se on 600 kilsaa. Laita peräkärry perään, niin se on 400 kilsaa. Joo. Niin se on ihan, mä sanon, että käyttötapauksia löytyy paljonkin, jotka olisi valmiita maksamaan järjellisen summan tuommoisesta toimintamatkasta. Ja tietysti Lucidin puolesta täytyy sanoa vielä, että se lataakin aivan oikeasti, eli parhaimmillaan 300 kilowattia, niin on aika matkantekopeli, että se on Helsingistä Leville yhdellä stopilla ja ei tarvitse olla edes kauhean pitkä stoppi. Siinä vaiheessa, kun Lucidia rupeaa Suomeen tulemaan, niin onko meillä Ionitia nelostien varassa enemmän kuin nykyään? Se on hyvä kysymys. Ei tällä laajenemistahdilla. Mutta hei, hypätään sitten viimeiseen aiheeseen. Haluaisin keskustella nimittäin tästä Volkswagenin busista. Siitä on vuotanut kuvia nettiin. Oletko niin nähnyt? Olen nähnyt. Mitkä oli sinun ensifiilikset niistä? No ihan ensimmäisenä mä ajattelin, että miksi tuommoiset kamoteipit? Mutta siis se design ei ollut yhtään niin järkyttävän näköinen, mitä oli niissä kuvissa, mitä mä aiemmin näin. Mutta ei se kyllä nyt näytä yhtään siltä, konseptiltakaan. No jos nyt unohdetaan se ulkokuori, katsotaan sitä sitten, kun ne kamoteipit on saatu pois. Joo. Mutta ne sisätilat, niissähän ei ollut kamoa muuta kuin, että kojelaudalla oli vähän jotakin rättejä päällä. Niin miten sä sisätiloista tuumaat? No mulla on itse asiassa tässä nyt nämä kuvat auki ja lähdetään perästä päin liikenteeseen. Niin tuossa on mielenkiintoinen yksityiskohta tuonne tavaratilaan, kun viimeinen penkkirivi on kaadettu, niin siinä on laitettu tuommoinen koroke, että sen saa tasaiseksi tuon peräosan. Niin tuonne kun läväyttää patjan, niin kyllä muuten kelpaa nukkua. Hemmetin hyvät tilat näyttäisi olevan. Kyllä, että mä jo tuumailin, että aivan loistava retkeilyauto. Joo, siis sellaisen minä haluaisin. Miellyttää kovasti. Ja tuohan olisi sulle, kun nenä päähän tuo kiesi. Niin olisi. Tämä olisi ihan törkeän soppelipeli. Saako tätä nelivetona? Tekniikasta ei vielä tiedetä, mutta toivottavasti saa. Mutta tonnehan mahtuisi, se on sähköfillarit ja sähköpotkulaudat ja kaikenlaista rompetteja, mitä mies tarvitsee tuolla retkellä. Joo, ja sitten nuo penkit, etupenkit näyttää hyvältä. Ja niissä on näköjään muistitoiminta. Sinne saa pari kappaletta asetettua muistiin kuljettajia. Ja siis tilavan näköinen ohjaamo. Ei ole tuu mieleen mikään polestaari tästä. Aika lailla niin kuin samaa linjaa tuntuisi ehkä noudattelevan ID3-4 kanssa, että se on avaran oloinen. Sitten hyvän näköinen tykkään. Jos laitat merkille, niin siinä ei ole siinä mittaristonäytön vieressä sitä vaihdepyörylää, sitä potikkaa, mistä käännetään kulkusuuntaan.
Eipäs muuten olekaan. En huomannut tuota aiemmin. Vaan siinä on ilmeisesti oma viiksensä sille siinä ratin takana. Vähän siltä vaikuttaisi, että siinä olisi viiksi, missä olisi B-kirjain. Kyllä. Tällaisen kyllä tuon B-n voisi tulkita sieltä. Bongasi sieltä. Toivottavasti sisustaa saa vähän muullakin värimaailmalla ja muilla materiaaleilla. Että mun mielestä ne penkit näytti vähän verkkarikankaalta, mutta... Tässä on kyllä samaa henkeä kuin niissä ID3 verkkarikangas penkeissä. Vähän nyt haettu vain vähän uudempaa tuotantoa olevat verkkarit saatu värimaailmaa mieleisemmäksi. Eri papalta otetut verkkarit. Mut muuten niin, en tiedä, pitäisi päästä tietysti hypistelemään. Kuvien perusteella näyttää siltä, että pikkusen on karun puoleinen osaltaan tuo sisätila, että kyllä käytännöllinen, mutta ei ehkä semmoinen luksusta pursuava. Ei, mikä... tämä on tavan kansalaisille oikein soppeli. Kansanautohan se tietysti on. ID-bussista näin myöskin kargoversion salakuvia. Aha. Ja siinä näytti ainakin siltä, että se korimalli oli aika lyhyt pakettiautokäyttöön, ja esimerkiksi se sivuovi, kun sen veti auki, niin se oviaukko jäi vielä aika pieneksi pakukäyttöön. Toivottavasti siitä tulisi vähän semmoinen pidempi malli, että tuo näytti vähän niin kuin lyhyeltä porterilta. Enkä tiedä ihan, että miten tila vertautuu vaikka T-vitosen transporteriin, mutta näytti pienemmältä. Mua kiinnostaa aivan hullun lailla, että minkälaiseen kulutukseen tällä niin kuin päästään reaalimaailman ajossa, koska toi keula kuitenkin on aika tuommoinen, miten sanottaisiin, virtaviivainen. Jos mun pitäisi veikata, niin olettaen nyt, että tämä tulee samalla akulla kuin sun GTX, niin talvikelillä täyden akurange jää 300 kilsan tienoille. Eli enemmän kuin E-Rifterillä. Kyllä, enemmän kuin E-Rifterillä. Noniin. Ja tämä busi julkaistaan, tai ainakin siitä tulee jotain tietoa, maaliskuun 9. päivä. En malta odottaa, että saadaan Niemisen Toni meille tänne keskustelemaan tästä autosta. En minäkään malta, ja sitä, että päästään sitä ajamaan. Tässä nyt Autoweekin jutussa sanotaan, että longest range model tulisi 111 kilowattitunnin akulla. No nyt. Se olisi jo kova peli tähän pakettiautotouhuun. Ja siihen kuiskee vielä nelivedon, niin ai että. Ja myynti alkaisi 2023, eli ei tulisi ainakaan tänä vuonna vielä autoja. No mutta se, mikä tässä on kuitenkin lohduttavaa, on se, että tämä on sellainen auto, mitä minä odotan kyllä paljon, niin todennäköisesti tämä tulee markkinoille ennen Cybertruckia. Kyllä. Mä voisin lyödä siitä vaikka mitään vetoa, että näin tulee tapahtumaan. Ja nyt tarkoitan nimenomaan tätä Eurooppaa. Joten tässä ehtii autoa vielä vaihtaa kerran ainakin, ennen kuin se Cybertruck tänne saadaan. Että toi voisi olla hyvä vaihtoehto nelivetosena. No niin. Alan lämpenemään. Kyllä. Siitä Antti seuraava rassi. Mutta hei, kiitos Janne tuosta sinun EV6-reportaasista. On mukava kuulla vähän juttua siitä. Mulla ei muuta. Kerrotko kuulijoille, että mistä meidät tavoittaa, jos haluaa antaa palautetta? Meille voi laittaa palautetta Facebookissa. Sieltä löytyy sähköautomiehet. Sitten me ollaan Twitterissä. Sillä nimellä löytyy sieltä myös. Meille voi lähettää sähköpostia osoitteeseen sahkoautomiehet@gmail.com. Ja myöskin Instagramiin tulee silloin tällöin tarinaa ja juttua.